Tosiaan oli veto se, että jos sä voitat pisteillä, niin saatat tatuoinnin. Ja jos sä voitat tyrmäyksellä, niin mä olisin joutunut ottaa sen tatuoinnin. Ja tällä kertaa kävi niin, että sä joudut nyt ottaa sen kuvan. Mitkäs fiilikset siitä? Ei mitään. Veto on veto. Ja yhdet puheet. Koska meinaat mennä ottaa sitten tämän kuvan? No kai meidän pitää sopia aika johonkin. Ja onko se kuva vielä tiedossa? Olihan me jotain sovittu. Katsotaan, kun se saa suunniteltuus. No eiköhän me tulla näkemään se vielä Cornermanin kanavalla, että minkälainen kuva sitten tulee. Ja mä tuun ihan varmasti kameran kanssa sitten kuvaamaan myös tämän tapahtuman. Joo. Kiitos tästä.